Aurinkoista lämmintä huomenta kaikille ja tervetuloa Puhutaan vedestä -webinaariin. Minä olen Antti Pesonen, Vesihuolto Pohjoinen osastopäällikkö Oulusta, ja tänään meillä on aiheena suunnitteluvaiheen pohjatutkimukset avain onnistuneeseen vesihuoltohankkeeseen, ja esitelmän meille pitää projektipäällikkö Minna Mäkiasiala. Tuli viesti, että ääni ei kuulu, kyllä sinulle kuuluu. No niin, hyvä, ei mitään, jatketaan eteenpäin. Eli esityksen aikana voi kysymyksiä esittää tuolta chat-toiminnon kautta, ja esityksen jälkeen on sitten myös varattu hyvin aikaa keskustelulle, ja tämä tallenne ja esitys on sitten myöhemmin katsottavissa verkkosivuillamme, ja siitä tulee sitten linkki. Sen pitemmittä puhetta, niin Minna, ole hyvä. Eli puhutaan tänään siitä, miten suunnitteluvaiheen pohjatutkimukset on avain onnistuneeseen vesihuoltohankkeeseen. Käydään läpi sitä, kuinka riittävillä pohjatutkimuksilla voidaan auttaa kustannusten hallintaa, miten ne huomioidaan kaivantoturvallisuutta, entä miten pohjavesi on kaivantotöissä otettava huomioon, mitä vaikutusta happamilla sulfaattimailla on ja minkälaisia pohjatutkimuksia voisi ajatella haja-asutusalueille ja entä kaava-alueille. Ja sitten yleisesti vain käydään läpi tiivistettynä, että miten ne pohjatutkimukset tulisi huomioida aina hankkeessa. Eli riittävillä pohjatutkimuksilla voidaan hallita kustannuksia. Ne muodostaa edellytykset suunnittelulla taloudellisesti kestävä projekti. Tutkimuksilla voidaan hallita riskejä ja urakkatarjoukset kohtaa tavoitteet. Esimerkiksi tarjouksissa otetaan huomioon pohjavesisuhteet, kalliopinnan tasoa, kaivettavuutta, nykyisiä rakenteita ja leikattavia materiaaleja. Ja mitä paremmat tutkimukset, niin sitä paremmin nämä kaikki asiat huomioidaan ja hinta pysyy sitten kohtuullisempana. Riittävän kattavat tutkimukset on hyvä myös olla käytössä jo heti tarjousvaiheessa. Tarjousvaiheessa voisi ottaa huomioon myös eri hankemuodot. Ja joskus on tilanteita, että tilaajalla ei myöskään ole välttämättä tarkasti tiedossa, mitkä tiedot ovat oleellisia sen suunnittelun kannalta. Joten siinä kohtaa on tärkeää olla käytettävissä osaava ammattilainen pohjatutkimusten osalta. Sitten on myös laadulliset pohjatutkimukset. Niiden laaduissa on hirveän paljon vaihteluita ja eroja, joten olisi hyvä, että niissä tarjouspyynnöissä olisi vaatimukset henkilöstölle ja kalustolle pohjatutkimusten osalta. Olisi myös hienoa, jos pohjatutkimusten hankintaohjelma tulisi tilaajalta. Eli tällä tarkoitetaan sitä, että tilaaja jo määrittelee, millä tarkkuudella se toivoisi tietyillä alueilla pohjatutkimuksia ja mihin se on valmis. Puhutaan tästä vielä pikkusen myöhemmin lisää. Ja vaativissa kohteissa ohjelman tekijän pätevyys tulisi varmistaa. Sitten mikä sitten vaikuttaa niihin kustannuksiin? Eli vaihtoehtoiset ratkaisut. Jos ei ole tarpeeksi riittäviä tutkimuksia, niin urakoitsija on hankalampi hyödyntää erilaisia ratkaisuja, jotka on jopa kustannustehokkaampia jossain tilanteessa. Riskien arviointi on vaikeampaa. Se nostaa sitten kustannuksia, eli joudutaan laittamaan aina lisää siihen urakkatarjouksen hintaa arvaamattomille kustannuksille. Pohjatutkimusten avulla voidaan määrittää massataloutta. Tämäkin liittyy jo tarjousvaiheeseen, eli urakoitsija voi laskea massanvaihdon tarpeita, kaivumaan tarpeita ja muita, joten päästään lähemmäs sitä realistista kustannusta. Lisäksi pohjatutkimusaineisto on lähtökohtana aina kaivannon suunnitteluun, ja sillä suunnittelulla sitten taataan turvallisuus siinä kaivannossa. Me voidaan myös pysyä realistisessa aikataulussa paremmin, kun ne pohjatutkimukset ovat kattavampia, jolloin meillä on vähemmän yllätyksiä odotettavissa. Pohjatutkimustavan valinta on myös tärkeä. Eli on paljon erilaisia kairauksia, ja niitä pitäisi sitten huomioida, että niitä ei turhaan kukaan määrittele, vaan jokaiselle kaivokselle on perustelu ja niitä ei kannattaisi lähteä muuttamaan ilman, että konsultoidaan ohjelman tekijää. Sitten me myös säästytään urakkariidoissa, eli kun ne aikataulut menee pitkiksi tai siellä tulee lisää töitä, niin aina sitten joudutaan keskustelemaan siitä, kuka maksaa, mutta mikäli siellä on riittävän kattavat tutkimukset, niin näitä syntyy huomattavasti vähemmän.
Sitten mennään aina kaivantoturvallisuus edellä. Eli kun ne putkikaivannot ja niiden syvyydet ylittää yli 2 metriä, se tulee aina toteuttaa kaivanto erillisen suunnitelman mukaisesti. Ja kun mennään yli 3 metriä syviin kaivantoihin, niin niiden vakavuus tulee aina todentaa laskelmin. Onnettomuuksien aiheuttajia on muun muassa puutteelliset tuennat. Ei ole ehkä ymmärretty pohjatutkimuksia tai tutkimuksia on liian harvassa, jolla on lähdetty arvailemaan, mitä siellä on. Voi olla helposti sortuvia maalajeja. Niistä olisi voinut olla tarpeeksi tiheillä pohjatutkimuksilla tieto. Käytetään liian jyrkkiä luiskia. Näissä on sitten oleellisena, että olisi pitänyt mahdollisesti tehdä stabiliteettilaskelmat maalajeille. Kaivannon reunoja kuormitetaan, siellä on liikennekuormaa, läjitetään liian lähelle reunoja. Nämä on yleisesti ongelmia kaupunkialueella, mitkä on tiheää asutusta ja liikennettä. Voi olla tärinä ongelmia. Luiskat voi sortua. Kaikki tämmöiset pitää huomioida jo pohjatutkimusvaiheessa. Lisäksi on sitten pohjavesi, joka voi aiheuttaa muun muassa luiskan sortumia. Ja kaikki nuo edellä mainitut on ennaltaehkäistävissä riittävillä pohjatutkimuksilla, jotka toimii lähtötietoina suunnittelulle. Ja voidaankin pitää hyvänä lankana sitä, että hyvä suunnittelu vaatii aina kunnolliset lähtötiedot. Tässä on sitten esimerkkejä kohteista, jossa olisi voitu säästää niin aikaa kuin rahaa, kun olisi tehty pohjatutkimukset riittävällä tasolla. Eli tuossa ylhäällä oikealla on kuva tilanteessa, jossa vesihuoltolinjat on painunut ja noussut. Ja sen aiheutti se, että ei oltu varauduttu haastaviin olosuhteisiin. Ja lisäkustannuksia tuli sitten ajasta ja maamassoista. Sitten ylhäällä vasemmalla, oikealla on tilanne jo ongelman jälkeen kuvattuna, mutta siinä oli sortunut kaivanto ja se lähdettiin tekemään se kaivanto luiskattuna ilman pohjatutkimuksia. Ja siinä selvisi sitten hyvinkin nopeasti, että se ei mitenkään ollut mahdollista ja se lähti sortumaan. Tässä tapauksessa onneksi selvittiin ilman henkilövahinkoja. Kaivanto pontitettiin ja työtä jatkettiin, mutta jos ne olisi tehty ne pohjatutkimukset, niin olisi ollut heti tiedossa se, että se lähdetään ilman muuta pontittamaan. Sitten vasemmalla alhaalla on sellainen tilanne, jossa ei ollut riittäviä pohjatutkimuksia ja siellä tuli pohjavesipinta yllätyksenä. Jos olisi tehty riittävät tutkimukset, niin olisi ilman muuta päädytty käyttämään kaivamatonta menetelmää. Eli nyt jouduttiin paljon sitten pumppaamaan, käyttämään imukärkiä ja tuentoja ahtaassa tilassa. Sitten tuolla alhaalla oikealla on semmoinen kohde, missä oli rosoinen ja heikko kallio, joka havahtiin vasta työvaiheessa. Se kaivanto vaati huomattavia lisävahvistuksia. Työnteko oli hidasta ja kallista. Tähänkin oltaisiin voitu varautua sillä, että oli ollut riittävät poraukset ja kallion laatua olisi tutkittu, jolloin olisi sitten osattu varautua siihen, että ne pontit ei pysynyt siellä suunnitellusti. Sitten pohjavesikaivantotöissä. Eli mitä pohjavesiputken alennuksella tavoitellaan? Tästä on keskusteltu paljon, eli monesti tulee pyyntö pohjavesiputken asennuksesta, mutta ei välttämättä sitä tietoa, että mitä sillä haetaan. Että onko se pohjaveden pinnan taso, vai onko se mahdollisesti antoisuus, eli pumppaustarpeen arviointia, vai onko se näytteenottoa. Eli kaikki nämä vaikuttaa siihen hintaan, paljon se pohjavesiputken asennus maksaa, koska se voi olla eri pituinen tai eri kokoinen se putki, riippuen käyttötarkoitusta. Oikeanlainen kuivatustekniikka on lopulta taloudellisesti ja teknillisesti edullisin. Eli kun on tutkittu oikein, niin saadaan kaikkein paras lopputulos. Sitten pohjavesi ja kaivannon stabiliteetti. Eli kohesio ja välimaalajit häiriintyvät helposti. Hydraulinen murtuminen tai pohjan nousu voi tapahtua pohjavettä alentaessa. Siksikin on erittäin tärkeää tietää se pohjavesialueella. Sitten tulisi myös pohjatutkimuksessa huomioida se, että joskus tarvitaan lupia siihen pohjaveden alentamiseen ja lupien ja ilmoitusten haku voi olla pitkä, eli se tarvitsee aina sitten aikataulussa huomioida. Sitten tässä on erilaisia menetelmiä pohjaveden alentamiseen ja kaivantojen kuivana pitoon, eli tässä vasemmalla on pumppaus kaivannoista. Se soveltuu yleensä tiiviiseen maaperään, jossa on huono vedenläpäisevyys. Tämmöisiä on muun muassa savimaat. Sitten on pumppaus suodatin kaivosta. Sillä otetaan huomioon kaivannon vakavuus. Se voi olla erosioherkkää,
ja tähän soveltuu hyvin hiekka- ja moreenimaalajit. Sitten voidaan käyttää tyhjiömenetelmiä. Se on tilanteessa, kun painovoima ei enää riitä sen veden poistoon. Ja näissä pitää aina käyttää tapauskohtaista suunnittelua. Ja tämä soveltuu esimerkiksi silttimaihin, eli savessaan taas tätä ei voi käyttää ollenkaan. Sitten meillä on myös alueita, joissa on happamia sulfaattimaita. Ne kustannukset voidaan ottaa jo huomioon tarpeeksi kattavilla pohjatutkimuksilla, mikä tarkoittaa sitä, että alueelle voidaan tehdä sulfaattimaan selvitykset. Tutkimusten yhteydessä tulisi selvittää jo hyvissä ajoin se, että onko se kohde potentiaalisella sulfaattimaan alueella, ja siihen apuna on muun muassa GTK-sulfaattimaan karttapalvelu, josta nähdään, että onko siellä minkälainen riski. Tarjousasiakirjassa tämä olisi hyvä ottaa esille, koska se lisää kustannuksia ja se myös vie aikaa. Sitten pohjatutkimuksista haja-asutusalueilla ja kaava-alueilla. Eli vesihuollon projektissa olisi hyvä olla olemassa jonkinlainen ohjeistus tutkimustiheydestä. Esimerkiksi väyläpuolella tiesuunnittelussa on tarkkaankin kerrottu, että minkälaisissa tietasoissa käytetään minkäkin kokoista tiheyttä pohjatutkimuksille, ja näin ollen se on aina laadullisesti samankaltaista. Sitten esimerkiksi pohjatutkimustiheys- ja näytteenotto asemakaava-alueella voisi olla seuraava, eli pisteväli voisi olla maksimissaan 25 metriä, mikäli me tarvitaan niissä putkikaivannoissa tuentaa. Eli silloin se pisteväli on tarpeeksi tiheä niiden tuentojen laskemiseen. Jos mennään ilman tuentaa luiskatuilla kaivannoilla, niin pisteväli voi olla vaikka 50 metriä. Ja mikäli se tutkimus päättyy alle 3 metrin syvyyteen ja me oletetaan, että siellä on vastassa kallio, se kallio pitäisi aina varmistaa porauksella. Haja-asutusalueella sitä pistetiheyttä voi vähentää, mutta tulisi kuitenkin aina huomioida se alueen maaperä, ja sitäkin voi katsoa tuolta GTK-maankamarapalvelusta. Eli jos on sellainen alue, missä selkeästi vaihtelee tiheäänkin se maaperä, niin sinne ilman muuta sitten suositellaan tiheämpää pohjatutkimuspisteytystä. Sitten vielä tiivistettynä käydään läpi sitä, että mitä kaikkea nyt pitäisi sitten huomioida, kun lähdetään pohjatutkimuksia kohteeseen tekemään. Eli yksi, se on aikataulu. Pohjatutkimukset vaatii aikaa. Lisäksi on paljon tilanteita, että pohjatutkijoita ei ole saatavilla, eli sekin täytyy huomioida aina siinä aikataulussa. Sitten täytyy huomioida ohjelmointi. Sen tarvitsee olla tarpeeksi kattava. Ja mielellään sen tekijän pitää olla pätevä siihen hommaan, jolloin se tietää, miksi missäkin kohtaa niitä pisteitä lähdetään toteuttamaan. Sitten on raportointi. Siinä käydään läpi se tavoitteiden toteutuminen ja vuorovaikutus pohjatutkijan kanssa. Eli voi käydä tilanteita, joissa sitten tuleekin yllätyksiä siellä pohjatutkimusvaiheessa, jolloin pohjatutkijan ja se ohjelman tekijän täytyy keskustella keskenään ja olla yhteydessä tilaajaan, että onko hetkiä, jolloin olisi syytä vaikka lisätä pohjatutkimuksia tai vaihtaa tutkimusmenetelmää. Sitten on vielä laadunvarmistus, jossa käydään läpi se, että se on tarjouspyynnön mukaisia ne tutkimukset ja ne on palvellut sitä käyttötarkoitustaan. Siinä oli oikeastaan tiivistettynä tämän päivän aihe. Ja minä kiitän osaltani. Kiitoksia, Minna. Oli oikein asiallinen esitys ja ehkä tästä tuli semmoinen pieni raapasu kaikille nyt siitä, että tämä pohjatutkimukset oikeasti on asia, joka kannattaisi ottaa huomioon jo silloin heti projektin suunnitteluvaiheessa. Sillä saatetaan säästää ainakin oman kokemuksen perusteella, että kun sijoitetaan muutama tonni tänne pohjatutkimusvaiheessa pohjatutkimuksiin, niin sillä säästetään kymmeniä tuhansia sitten toteutusvaiheessa. Tässä vaiheessa voisi esittää kysymyksiä joko chatin kautta tai vaikka suoraan sitten mikkiä auki vaan. Mä voisin Minnalta kysyä semmoisen just, että kun on aika monenlaköistä pohjamaalajia olemassa, että minkä tyyppisiä pohjatutkimusmenetelmiä sitten
yleisimmin käytetään? No yleisemmin on varmaan aina painokairaus. Ja sitten toisena tulee Christine-Heijerin kairaus, joka soveltuu sitten muun muassa sitten pehmeiköihin, että erittäin hyvin, ja sillä pystyy muun muassa myös maalajirmiä sekä lyöntipaalupituutta jokseenkin arvioimaan, jos semmoiseen mennään. Ja sitten toki porakonekairaus on aina tärkeä siihen kallion varmistukseen. Ja toki voidaan sitten ottaa näytteenottoa ja pelkästäänkin. Ja se näytteenotto on semmoinen, että sitä ei koskaan niin kuin kannattaisi vähätellä. Että mieluumminkin otetaan paljon näytteitä ja sitten se pohjatutkimusohjelman tekijä valitsee niistä näytteistä ne edustavimmat ja ne sitten katsotaan laboratoriossa rakeisuudet niistä. Eli se näytteenotto itsessään ei niinkään maksa oikeastaan mitään, vaan sitten se laboratorio-osuus tuo siihen pienen hinnan lisää. Mutta mieluumminkin niin, että niistä tiedetään aina niin kuin selkeästi tarpeeksi, eikä liian vähän. Et niitä on hankala sitten myöhemmin ottaa lisää, se sitten taas maksaa. Kyllä, kyllä, joo. Siellä kun maastossa näytteitä otetaan, niin sehän käytännössä käy siinä samalla, kun kairaa nostetaan. Ja itse näytteen tutkimushan ei maksa kuin muutamia kymppejä kappale, että se on aika minimaalinen kustannus. Joo, ja sitten monet käyttää geofysikaalisia menetelmiäkin, niin ne on esimerkiksi hyvät lähtökohdat putkilinjoissa, mutta nekin tulee sitten aina myöhemmässä vaiheessa kalibroida kairauksiin ja tarkistaa, että siellä oikeasti on sitä, mitä oletetaan niillä fysikaalisilla mittauksilla. Jarilla taitaa olla siellä käsi pystyssä. Oliko sulla joku kysymys? Nyt pitää kyllä Jarille sanoa, että hirveän huonosti kuuluu nyt siitä mikrofonista. Kuuluu vaan semmoista oikeastaan akuankkaa ääntä. Joo, emme kyllä taita saada selvää, mutta sähän voit vaikka kirjoittaa siihen chattiin, jos sulla on joku kysymys, niin vastataan siihen. Oliko vielä jotain muita kysymyksiä tässä? Tuolla olisi vielä. Chatin puolella Hyppösen Jere on kysynyt, että mitä asiakkaan kannattaa arvioida miettiessään kumppania näihin tutkimuksiin ja miten tunnistaa osaava kumppani suunnittelemaan tutkimuksia? No, tarjoajia on paljon ja varmasti osaavia on erittäin paljon, mutta sen olisi hyvä sen ohjelman tekijän omata geotekninen koulutus ja työtausta. Ja lisäksi sitten, kun lähdetään niihin pohjatutkimusohjelman niin kuin toteuttajiin, eli itse kairaajiin, niin olisi hyvä varmistaa, että heillä on käytössä tarvittava kalusto. Että monesti on ollut tilanteita, että on tehty ohjelma ja se on kilpailutettu, sen on saanut joku. Ja sen jälkeen se soittelee se työn saanut sille ohjelman tekijälle, että nyt on semmoinen tilanne, että voitaisiko vaihtaa kairauksia, kun heillä ei ole tämmöistä kalustoa. Eli kyllä se niin kuin laadullisesti jokainen pystyy varmasti tekemään hyvää, mutta se on tärkeää, että siellä tarjoajilla on sitten se tarvittava kalusto käytössä. Eli sillä on aina on niin kuin syy, miksi tietynlaisia pohjatutkimuksia määritellään, ja niitä ei tosiaan pitäisi sitten vaihtaa sillä perusteella, että siihen ei ole kalustoa. Joo, tuo on hyvä huomata, että kaikilla kairakoneillakaan ei pysty tekemään ihan kaikkia kairauksia. Että jonkun porakonekairauksen tekemiseen yleensä vaaditaan raskaampi kalusto kuin ihan perinteisen painokairauksen tekemiseen. Että se pitää siinä vaiheessa tosiaan, kun ohjelma on luotu, niin myös sitten huomata, että välttämättä kaikilta ei löydy raskaampaa kairakalustoa. Joo, jossain tapauksessahan pystyy niin kuin infrapuolellakin ihan office-pätevyyksiä, niin voi myös kysyä, että löytyykö yrityksestä ketään, kuka omaa infrapuolen office-pätevyyden, joka on jotain sille, että on jokseenkin kokemusta. Ritva täällä kyselee, että miten hyvin pohjatutkimustiedot viedään GTK ylläpitämään pohjatutkimusrekisteriin? Riippuu varmaan aika paljon siitä, että mikä
on kyseessä, että jos on tiehanke, niin ne on pääsääntöisesti aina viedään. Mutta sitten ihan yksityisten hankkeita, niin niitä hyvin harvoin viedään, mikä on sinällään harmi, koska se olisi hyvä lähtötieto siihen, kun lähdetään uutta tutkimusta tekemään, niin silläkin osataan haarukoida sitä, että mitä siellä kannattaa tehdä ja kuinka pitkiä kairauksia me voidaan olettaa siellä alueella tulevan. Mutta pääsääntöisesti ne on niin kuin tie- ja ratahankkeita, mitä sinne on viety. Joo, ei taida oikein kaikki kunnatkaan ehkä viedä sinne niitä, vaikka kunnathan tekee aika paljonkin näitä alueellisia pohjatutkimuksia kaavahankkeiden yhteydessä, mutta välttämättä ei taida nekään tiedot aina mennä GTK-rekistereihin saakka. Ei ne monesti, siellä on tyhjää alueilla. No nyt Jari lähetti tänne sitten tuota chatin kautta viesti, että sanotte, että tilaaja päättää tutkimuksista. Kunnolliset pohjatutkimukset ovat kuitenkin kaiken suunnittelun perusta. Olisiko yhteisesti esimerkiksi KOL kautta saatavissa rotia asiaan, ettei näistä laisteta ja suunnittelijan vastuuta voitaisiin vähentää kelvottomien pohjatutkimusten perusteella tehdyn suunnittelun vääristä ratkaisuista? Joo, siis jos minulta kysytään, niin minusta olisi upeaa, jos tämmöiselläkin puolella olisi samanlainen käytäntö kuin tuolla tiepuolella, eli siellä on selkeästi määritelty se minimipistetiheys tietyille alueille. Eli olisi vaikka siellä kaupunkialueella, jos siellä ei ole vanhoja tutkimuksia, niin se pitää olla tietynlainen, varsinkin kun siellä lähdetään tuentoihin ja näin poispäin. Et siihen olisi niinku selkeä ohjeistus, joten ne olisi laadullisesti aina yhtä päteviä, ihan sama kuka niitä tekisi ja missä. Ja silloin se riski ja muu pieneni siinä huomattavasti. Mutta sekin on sitten semmoinen, että joskus tulee myös tilanteita, että tilaaja on määritellyt, että maks 200 metriä saa olla pitkällä linjalla pistetiheys. Ja sitten siitä lähdetään keskustelemaan. Ja toki usein käy niin, että tilaaja sitten ymmärtää, kun käydään keskusteluja, että miksi jossain kohtaa pitäisi olla tiheempi ja sitten sitä tihennetään. Mutta joskus on myös tilanteita, että siitä ei niin kuin jousteta sitä. Ja sitten joutuu arvaamaan ja tulee niitä riskejä. Ja mahdollisesti niitä lisäkustannuksia ja aikaa. Mutta että semmoinen yleinen ohjeistus tällekin puolelle olisi erittäin hyvä olla olemassa. Joo, jos semmoinen yleinen ohjeistus olisi, niin sehän olisi tosi helppo sitten liittää vaikka ihan jo tarjouspyyntöasiakirjoihin. Silloin se tulisi huomioitua niin kuin asian vaatimalla vakavuudella. Kyllä, ja nimenomaan niin, että asemakaava-alueelle ja mahdollisesti sinne haja-asutusalueelle, niin ne olisi niin kuin, toiseen on tarkemmat sitten selkeästi. Et siellä on niin kuin henkilömenetyksiä, riskit on paljon suuremmat jo sitten kaupunkialueella, jos sattuu niin, että sortuu vaikka kaivannut. Kyllä, ja yleensä kaupunkitilassahan ei ole oikeastaan, ei ole tilaa semmoiselle, että kaivanto sortuu. Siinä yleensä tulee sitten paljon muitakin vahinkoja kuin henkilövahinkoja, jotka tietysti on ne kaikista vakavimmat jutut, mutta siinä saattaa tulla aineellisiakin vahinkoja huomattavissa määrin. Kyllä, ja monesti on niin kuin, sitä vain vähätellään jostain syystä sitä pohjatutkimuksien tärkeyttä, ja se ei niin kuin prosentuaalisesti ole valtava verrattuna johonkin isompaan putkiurakkaankin, niin siinä loppukustannuksissa. Ja sillä säästetään sitten monta vaihetta ja ongelmaa ja murhetta myöhemmässä vaiheessa. Oliko Antilla joku kysymys, kun näyttää käsi täällä olevan, vai onko tämä jäänyt vanhasta? Ei, kyllä, ihan oikein. Kiitos. Kiitos. Heräs kysymys noista, monesti tehdään myös noita maatutkaluotauksia, niin miten sitten näiden kanssa menetellään? No, niitä on hyvä, siis tavallaan siitä saa hyvin sitä osviittaa siihen alueelle, mutta se pitää aina lisäksi kairata, että pelkästään se maatutkaus ei ole riittävä. Et siellä voi käydä myös tilanteita, että siellä ei olekaan kalliota siellä, missä tutkaus on ilmoittanut sen olevan, ja ne pitäisi aina tietyllä tiheydellä sitten varmistaa vielä pohjatutkimuksin. Eli tarvitaan niin sanottuja referenssi- tai tämmöisiä referenssikairauksia, joilla sitten niin kuin maatutkaluotauksen tulkitsija pystyy päättelemään, että kyllä, mitä mikin kaiku oikeasti tarkoittaa sillä alueella. Kyllä, ja sitten yksikään kaivannon tuenalaskija ei lähde laskemaan sitä tuentaa ilman niitä kairauksia.
Vieläkös olisi kysymyksiä? Tässä on vielä muutamia minuutteja aikaa. Sehän tietysti aina kiinnostaa kaikkia, että minkä hintaista on tämä pohjatutkimusten tekeminen. No, siihen voisi itse tietysti vastata sillä lailla, että se oikeastaan sillä ei ole niinkään merkitystä sillä kairauspisteen määrällä siihen päivähintaan. Yleensähän se tarjotaan aina työvuorohintana. Vaan se riippuu vähän siitä, että minkä tyyppistä se pohjamaa on, että joku oikein kivisessä ja kovassa moreenimaassa, niin ja lähdetään tekemään jotakin heijerikairauksia, niin se ei se välttämättä se työsaavutus ole päivässä kuin pari pistettä, siihen meni koko päivä. Kaluston mobilisointi ja matkat vie aina omaa aikansa, vaikka olisi kyse vain yhdestä kairauksesta, siitä tulee tietyt NS-kiintiät kustannukset. Tietysti se vaikuttaa, kuinka kaukaa se kairaporukka on tulossa. Niin kuin tuossa Minnakin jo kertoi, niin semmoisia oikein laajasti kalustoa omaavia ei oikein kovin paljon Suomen maastakaan löydy. En tiedä, ehkä semmoinen näppituntuma on, että jossain tämmöisissä tyypillinen työvuorohinta kairauksille on varmaan ehkä luokkaa noin 1 000 euroa päivä. Jos on helpot maat, että painokairauksilla mennään, niin niitä pisteitähän voidaan tehdä yhden päivän aikana vaikka 10 kappaletta. Se työvuorohinta on suunnilleen sama, riippumatta sitten siitä pistetiheydestä. Hyvä. Vielä jos on kysymyksiä, niin no niin, sieltä tulikin Jereltä kysymys. Kuinka kauan ennen tutkimustarvetta näitä pitäisi jo suunnitella kautta tilata? No, sanotaanko näin, että jos on muutakin kuin painokairauksia, niin sitä kalustoa ei välttämättä tosiaan kaikilla ole, niin jo muutaman kuukauden varoaikakin on monesti liian vähän, eli ne pitäisi olla todellakin hyvin ajoin tietty, että monet myy jo alkukeväästä, ei jouta kesälle. Jos on pieni kohde, niin sitä saattaa saada sitten niin kuin jonnekin väleihin sopimaan, mutta jos on isoja kohteita, niin niissä pitää olla kyllä hyvin ajoin liikkeellä. Että usea kuukausi ennen. Tietysti vesihuoltolaitoksetkin, kun näitä hankkeita, investointiohjelmia, laatuja ja hankkeita suunnittelee, niin kyllähän yleensä se on jo hyvissä ajoin tiedossa, mitä ensi vuonna meinataan toteuttaa, niin se suunnitteluvaiheessa se ei varmaankaan ole kynnyskysymys sen riittävän aikainen ohjelmointi, näiden pohjatutkimuksen riittävän aikainen ohjelmointi, että ne kyllä sitä myötä saadaan suunnittelun lähtötiedoksi tehtyä. Että kiireelliset hankkeet on sitten ja pienemmät hankkeet vähän asia erikseen, mutta yleensä isommassa hankkeessa saattaa tulla tilanteita, että siellä ei ehkä koko aikaa pystytä olemaankaan, niin sitten näissä NS-väleissä pystytään käydä tekemässä joku pienempi tutkimusta, totta kai aina kannattaa kysyä. Hyvä. Näyttäisi siltä, että kysymyspankki on tyhjentynyt, niin tässä vaiheessa voitaisiin mainostaa meidän tätä tulevaa webinaaria, eli keskiviikkona 15.6. jatketaan sitten, puhutaan vedestä webinaarisarjaa verkostojen saneeraussuunnittelu kumppanuusmallilla. Ja tietysti näitä webinaariaihetoiveita, niin niiden mielellään otetaan vastaan ja niitä voi tuonne vaikka chatin kautta vielä sitten laittaa. Mutta kiitos kaikille osallistumisesta ja aktiivisesta keskustelusta ja oikein mukavaa kesän odotusta. Kiitos myös minun puolestani.